edustat ehkä varmasti hyvin tätä kuopiolaista juniorikiekkoilua. Minkälaiset harjoitusmahdollisuudet ja olosuhteet teillä muuten on? No, harjoittelumahdollisuudet on ihan hyvät ja täällä junioreille annetaan mahdollisuuksia, että moni on päässyt pelaamaankin, että kyllä täällä kehittyy. Tuntuuko Kalpa nyt jo kuopiolaiselta joukkueelta? No, kyllä he tietyn määrin, mutta on täällä ehkä vielä liikaa ostettuja pelaajia. Miten kuopiolaista juniorikiekkoilua arvostetaan muualla Suomessa juniorimaajoukkueessa ja vastaavissa? No, arvostus on noussut kyllä hyvin paljon, että on paljon jo nuoria pelaajia päässyt maajoukkueisiin Kuopiostakin, että ei vain Etelä-Suomesta. Koska tämä kuopiolainen jääkiekkobuumi tuo ensimmäisen mitalin Kuopioon? No, ehkä se jo tänä vuonna tai kyllä se 2 vuoden sisällä pitäisi jo tulla. Ja sitten mitkä ovat kuopiolaisten juniorikiekkoilijoiden tavoitteet jääkiekossa yleensä? No, monella on varmaan ehkä jo ihan ammattinakin jääkiekon pelaaminen tavoitteena, että minusta on ihan hyvä asia semmoinen. Eli nykyisin naatitaan ja laakastaan enemmän jääkiekolla kuin jalkapallolla? No, kyllä varmasti. Maalia ei hyväksytä ja tosiasiahan on tietysti, että maali oli pois paikoiltaan. Kenen toimesta se sitten loppujen lopuksi siirtyi. Erinomaisesti siinä kuitenkin Darius Rusnak harhautti Glusenkovin ja siirsi kiekko tyhjään paikkaan. Ja oikeastaan sitten siinä liika viivyttely kostautuu, mutta sitten tulee maali ja tuo maali kyllä hyväksytään maalintekijänä Tommi Pohja. Ja hän tekee oikeastaan tuon maalin yllä, kellä hän sutaisee kiekkoa vaan tuosta, kun hän ahdistettuna on tuossa aloituksen jälkeisessä tilanteessa. Jälleen kerran korostuu tämä aloitusten vaarallisuus. Siinä Ilveksen päässä aloitus on. Kent Westerlund pääsee siihen. Karri Kivi tekee mitä tehtävissä on, mutta Tommi Pohja, joka niin monta kertaa aikaisemminkin on Jukka Plammelle ollut vaarallinen vastustaja, pääsee tuohon pomppivaan kiekkoon käsiksi. Näin hän lähtee tuolta tulemaan. Karri Kivi ottaa toista kädestä kiinni, ei voi mitään, yhdellä kädellä sitten silpastaan ja kiekko on ensimmäistä kertaa maalissa tässä ottelussa. Aloittajana on Kent Westerlund ja siinä itse asiassa Ilveksen aloittajat lähtevät kaikki ehkä liikaa ylöspäin. Niin tekee Karri Kivikin ja Tommi Pohja, joka tässä kuvassa 26-vuotias laitahyökkääjä tekee ajassa 15.37 tämän ottelun avausosuman. Kalpa purkaa vai purkaako Pasi Huura saa pysäytettyä sen siniviivalla. Sitten Hämäläinen keskellä, Jari Laukkanen pääsee läpi. Pääseekö? Yksin tulee Tammea vastaan ja ampuu puoliksi kaatuvanakin kiekon ohi Tammen. Siinä oli 2 Ilves-puolustajaa mukana. Siinä oli Pasi Huura ja lähinnä ja Jari Laukkanen hänen koukkauksestaan estelystä huolimatta toimittaa kiekon upeasti ohi Jukka Tammen. Ja kyllä siinä kävi niin kuin olettaa sopiikin, että tämän ottelun luonteeseen käy. Siinä toinen joukkue hädissään painaa vielä loppuun saakka, hakee tuota maalitilannetta ja sitten Kalpa rutuneituneena joukkueena painaa tuolla omassa päässään päälle, kuin Ampiainen saa kiekon ryöstettyä ja Jari Laukkaselle pystysyöttö siitä. Hän karkaa Ilves-puolustajassa, ei milloinkaan tavoita tuota karkaavaa pelaajaa ja niin hän sitten heittäytyen ampuu vielä loppuun saakka taistellen tuon kiekon ja näin Jukka Tammiampo antautuu jo toisen kerran ja Jari Laukkanen tekee kyllä komea maali. Nyt tarvii sitten jo Ilves ihmeitä, jotta voitto tässä Tampereelle matkaisi ja kyllä Kalpa varmasti varmistelee tätä toista paikkaansa tämän illan ottelulla tässä sarjassa.